Kerro Minna, mitä me ollaan nyt tekemässä. Me katsotaan nyt Jaanin kuntoa, eli Jaanihan valmistautuu EM-kisoihin. Joo. Maajoukkueessa niin suoraan sinne. Mä en ole sitä muutamaa viikkoa nähnytkään, niin katsotaan, että miltä se näyttää. Nyt kun jalat on tollain, niin saadaan ehkä enemmän niin sitä X-mallia. Mä itse tykkään paljon enemmän tästä, mutta Jaani nyt jostain syystä näyttää vielä se suuversio. Haluais vetää tämmösen. Mutta me ollaan sovittu, että me katsotaan tää sitten vielä viime hetkellä. Mutta ota vielä sitten. Joo. Käännös oikein. Jaanihan poseeraa tosi kauheasti, ettei tarvii niinku hirveästi muuta kuin just tommosia pieniä juttuja kattoo. Ootko tarkoituksella täällä niinku maan lattian tasossa, että niinku tuomaritkin? Joo. Joo. Eikö mä tuli mieleen, että... Yleensä mä oon melkein vielä sillä kuva-asennossa täällä. Mut se on siis tärkeää oppia posettaa niinku alaspäin. Et jos posettaa itselleen peilistä, niin onko se vähän niinku väärin? On, joo, että pikkusen pitää miettiä, että mistä ne tuomarit tuli. Että jos niinku on hirveän ryhdikkäästi, niin sitä äkkiä saattaa esimerkiksi olkapääliin karata kokonaan. Miesten fysiikastahan on kuitenkin tärkeää, että ei ihan hirveästi tarvitse mitään tanssiliikettä tehdä. Että on just tommoista tyylikkään siis kuitenkin, että poseerataan, mutta tyylikästä. Välillä näkee aika paljon kaikkea ekstraa, että ollaan vähän niin kuin jossain fitness-vapaa-ohjelman jostain kohdasta. Että tavallaan ei tässä tarvitse mitään ihmeellistä, jos on niin paketti kunnossa. No niin, sieltä. Mä ajattelin, että pitäisikö muutama kehonrakennuspose ottaa tähän. Joo, mutta hyvä pitää näyttää. Missä me mennään Jaanin dieetin suhteen? Mikä viikko? Kuinka siis mähän on aina tyyliin, että montako viikkoa. Mä kysyn vähän mun urheilijoilta. Ja sitten mä sanon, että nyt tehdään tämmöstä tai tämmöstä. Joo. 10 takana 8. 10 takana 8 edessä. Joo, okei. Olisin sanonut, että 8 viikkoa. 6 kiloa lähtenyt ja 4-5 lähtenyt. Tyylikäs suomalainen mies. Oletko varmasti? Niin, nimenomaan. Näin on. Elän uskoa. Jees, hyvältä näyttäjän. Tsemppiä. Minna Pajulahti, tervetuloa Penkkipunneruksen haastatteluun. Mutta hei, IFBB Pro, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että kilpailen ammattilaistasolla, nykyään naisten fysiikassa. Olen aikoinaan kisannut fitneksessä ja siitä saanut sitten pro-kortin, eli mä oon ollut 16 vuotta jo lajissa mukana. 16. Kyllä, että kun kisataan ammattilaistasolla, niin silloin kisataan noissa ammattilaisliigan kisoissa, eli ei käytännössä enää MM- eikä EM-kisoja. Onko se niin, että sä et edes saa osallistua kansallisiin kilpailuihin? Amatööripuolen kisoihin. Just näin. Et sehän menee niin, että se on niinku jaettu, että amatöörit on niinku SM-mit, EM-mit, MM-mit ja sitten sieltä seuraava taso on se ammattilaistaso. No mä ajattelin, että kun sä oot ensimmäistä kertaa haastattelussa minun kanssani, mutta yleisestikään ihan hirveästi et ole haastatteluja antanut, niin jos sulle sopii, niin käydään läpi vähän sun ihan tätä koko salihistoriaa. 16 vuotta on pitkä aika. Se on pitkään. Niin kun aloitit silloin kauan sitten, niin mikä oli semmoinen, mikä silloin sai, siitä on niin paljon aikaa, että silloin tämä ei ollut trendijuttu vielä. Mm-hmm. Mikä sai sut silloin salille innostumaan? Oliko joku esimerkiksi idoli tai joku muu, joka... No oikeastaan siis se kaikki lähti Alepupista, ihan järkyttävää. Tai siis ei ole kaikki lähtenyt sieltä. Kaikki lähtee Alepupista. Mä siis jo niin kuin muistan, että mä oon nuorempana harrastanut voimistelua, joukkuevoimistelua. Joo. Ja se loppui, kun mä olin 7-18, että meidän joukkue hajosi silloin, että mä olin 10 vuotta sitä tehnyt. Ja sitten mua kiinnosti, että mä haluan vielä johonkin yksilölajiin, missä mä saan itse treenata ja tehdä ne jutut, niin mietin silloin kilpa-aerobikkia, mutta siitä ei ollut Tampereen alueella. Ja sitten tuli tää fitness, Tampereella oli silloin jo paljon kilpailijoita. Ja siis muistan, että mä oon joskus yläasteella piirtänyt semmoisen kuvan, kun kysyttiin, että mikä teistä tulee isona, niin mulla oli semmoinen lihaksikas nainen, jolla oli Mersu ei vielä ole, mutta lihakset on, Mersu odottaa. Tasolla, joo. Niin sieltä se on jo jostain niin kuin lähtenyt tavallaan se semmoinen niin kuin ajatus. Mutta sitten mä olin tosiaan
pikkutyttönä 17-vuotiaana blokkaamassa Alepupista ja sitten siellä oli portsari, joka sanoi, että harrastaks mä kehonrakennusta. Ja siitä ehkä tuli sitten semmoinen, että mä rupesin niinku katselemaan lehtiä enemmänkin ja sitten se oli musta niinku, että hei, tämähän on tosi makea juttu, kun se oli niinku, että mikä juttu se nyt sitten on se kehonrakennus. Niin sitten seuraava vaihe oli se, että mä näin Heikkilän Tarjan kävelemään sitä Hämeenkadulla ja muistan, että sanoin meidän äitille, että hei, mä haluan näyttää tuolta isona. Ja sitten mä stalkkasin, mistä Tarja on töissä ja menin silloiselle atletikolle sanoin Tarjalle, että voitko alkaa valmentaa mua, että mä haluan kisoihin. Siitä se niin kuin lähti. Eli sä olit niin kuin hyvin nopeasti kisatavoitteessa kiinni? Joo. Eli ei ollut tämmöistä perus 10 vuotta salilla? Ja... Ei. Kyllähän mä olin niin kuin, tehnyt tosi paljon, että paitsi että mä olin niin kuin voimistellut, sit mä olin tehnyt jo kilpat cheerleadingiä ja sitten omalla ajalla niin kauan kuin muistan tehnyt siis ja kotona punnerruksia, vatsoja, pakarapumppauksia ja niin kuin, että on ollut aina semmoinen niin kuin, tehnyt jollain tasolla ainakin vähän lihasharjoittelua. No tää fitness, niin millainen laji se on verrattuna muihin fitnesslajeihin? No se on mun mielestä ihan erilainen. Nyt tavallaan se niin kuin vielä huomasi, että mitenkä tavallaan se koko kisapreppi ja ajatusmaailma, kaikki on aika lailla erilainen kuin sit näistä tai jos on pelkästään niin kuin keho-juttu. Että kun ei enää fitnessä voi tehdä, niin sen jälkeen tuli vähän semmoinen tyhjä ja sitten kun yritti vaihtaa siihen fysiikkiin, niin ensin ei niin kuin löytänyt tavallaan sitä punaista lankaa, koska siinä ei ole sitä niin sanottua suoritusta. Et siinä ei ole sitä tavallaan, mitä niin sanotusti treenataan ja mitä sitten, minkä sä teet siellä kisassa ja mitä sä voit sitten heti niin periaatteessa analysoida, että no ton mä mokasin ja toi kilpailija tekee kierrevoltin, että tavallaan mä pystyn niin kuin heti sanoa niitä juttuja, että mitä niin kuin pitää korjata ja että täysin erilainen kuin sit se, että mä menen vaan lavalle ja seison siellä. No onko fitness niin kuin ehkä monella tapaa vaativinkin laji, koska se vaatii sitä motoriikkaa ja sitä kehonhallintaa ihan eri tavalla? No vois sanoa, että joo, mutta sitten taas jos sulla on niinku hyvä tausta, että jos sä oot vaikka tullut telinevoimistelusta, cheerleadingistä jostain, niin sullahan on jo se perus periaatteessa se, että joo on vaativaa, että sä joudut samassa kuitenkin tekemään dieetin ja sen, mutta se menee tavallaan niinku siinä vähän niin kuin sivusta, että sä treenaat sitä vapaa-ohjelmaa ja sitten se tulee se salitreeni ja muu siinä vaan niin kuin mukana. Et ehkä tietyllä tapaa henkisesti tämä mun naisten fysiikkakisaaminen on ollut ehkä jollain lailla rankempaa, koska nyt kun ei ole sitä suoritusta ja mun pitää vaan ajatella, että mun pitää niin kuin tavallaan nyt tehdä tätä työtä siihen, että sit mä oon siellä lavalla tekemättä periaatteessa mitään ja se on niin kuin oltava siinä se timantti, että tosi erilaiset, että ei voi periaatteessa mun mielestä sanoa, että mikä on vaativinta, että mä sanoisin, että kehonrakennus on vaativinta miesten ja naisten puolella. Fitnesskilpailija, niin minkälaista apua se voi saada? Vai joutuuko se itse keksiä kaikki ne koreografiat ja ylipäätään miten harjoitellaan? Miten niin kuin Suomessa voi päästä fitnekseen kunnolla kiinni? Mä oon aina tehnyt itse omat koreografiani, mutta mulla on sillain taustaa, että jo nuorena me osallistuttiin noihin showtanssin SM-kisoihin ja mä tein silloin ne koreografiat ja sitten kun oltiin cheerleadingistä, niin tehtiin yhteistyönä niitä koreografioita. Niin tein omani, mutta näin jälkikäteen olisi ollut ihan kiva, että joku sitä olisi katsonut ja sanonut, että ei Minna, sä et voi tehdä koska totta kai kun tekee itse, niin ei ehkä ihan näe sitä, mikä olisi niinku itselle toimivinta. Ja no mä oon sitten tehnyt noiden omien kilpailijoideni koreografiat, mikä on ollutkin niinku hirveän antoisaa ja antanut mulle siellä fitnesspuolella sitten paljon. Että Hiljasen Maikun ja Pajusen Piian, Ylitulosen Oona, Evelina Tistelgren, että niillä on kaikilla ollut mun vapaa-ohjelmia. Että se on niinku kädenjälki näkyy siis monessa meidän tämän hetken fitnesskilpailijassa. Missä me ollaan niin kuin maailman tasolla? No nyt mä täytyy vähän kehua itseäni, koska nyt viime vuosina, että nämä kaikki mun edellä mainitsemat kilpailijat, Essi Saari siihen vielä lisäksi, niin kaikki ketä mä oon coachannut, niin on ollut KV-kisoissa finaalissa tai jopa mitaleilla tai voitosta asti. Eli tavallaan mun mielestä nyt niin kuin fitness on päässyt sinne, missä on aikaisemmin ollut ehkä enemmän noita Itä-Euroopan tyttöjä. Just näin. Että ollaan ainakin niin kuin saatu jalkaa oven väliin ja nyt meidän taso alkaa olemaan aika hyvä.
Monesti puhutaan tämmöistä lihasten elastisuudesta ja semmoisesta tietystä pyöräilystä, mikä tulee. Ja tämmöiset voimaruntaajat, niin ne ehkä kärsii sellaisesta tietynlaisesta jäykkyydestä kropassa. Se voi olla myös kehon mallistakin kiinni. Niin luuletko, että siitä on hyötyä, että sä oot ollut tosi fleksiibeli ja elastinen ja se hyvin monipuolisesti käyttänyt kehoa ja nyt siirtynyt niin kuin lihaksen kasvatukseen oikein kunnolla. Onko siitä hyötyä? Koen kyllä, että siitä on ollut niin kuin hyötyä ja tavallaan, että mä oon tehnyt pitkään töitä ja että se on ollut ensin niin kuin, tavoite on ollut just vaikka niin kuin vaan ihan pientä lihasmassaa silloin niin kuin voimisteluaikoina ja se on ollut enemmän kehonpainolla treenaamista ja sitten on tullut vähän enemmän, kun on menty fitnekseen ja nyt niin kuin koko aika enemmän voimanostoja ja sitten tämän fysiikan kautta. Niin, koen, että se on ollut ainakin ehkä mun kohdalla hyvä ja on säästytty sitä kautta niin kuin loukkaantumiselta tässä lajissa. Niin just. Että nehän on sitten tullut muista jutuissa noin mun loukkaantumiset, mutta ei niin varsinaisesti salitreenaamisessa. Jos vielä yksi aihe tuohon fitnekseen liittyen, niin minkälaisia ne on ne treenit, että miten paljon pitää treenata sitä kehonhallintaa, perusliikkeitä, mitä ilmeisesti joutuu tekemään siinä vapaa-ohjelmassa, ja miten paljon se on punttitreeniä? No punttitreeniä, mä ainakin mun urheilijoille laitan sen, mielelläni laittaisin 5 kertaa viikkoon, jollain on 4 kertaa, vähän riippuu, että mikä on se oma pohjataso siinä vapaa-ohjelmassa. Jos sulla on jo tosi vahva voimistelutausta, niin sitähän ei tarvitse, tiettyjä kombinaatioita tehdään sitten, mutta ei sun tarvitse sitä harjoitella niin kuin montaa kertaa viikossa. Et enemmänhän sit se on sitä, että me kehitetään sitä fysiikkaa semmoiseksi, että se voi olla niin kuin molemmilla kierroksilla hyvä. Sitten tietysti, jos on vaikka niin kuin ylitulosen Oona, jolla on koripallotausta, niin silloin täytyy olla sit paljon enemmän taas sitten lajiharjoitteita siellä. Että vähän riippuu tapauksesta, mutta vähintään sen 4 kertaa viikossa laitan jokaisen kyllä sinne salille. Joo. Aika monella näyttää siis olemaan jonkinnäköistä taustaa jostain voimistelusta, niin onko se sitten ihan täysin mahdotonta päästä fitnekseen ilman sellaista taustaa? No ei ole, niin kuin Oona on niin kuin näyttänyt, että sehän on nyt MM:ssä 6, mikä oli ihan niin kuin, siis naisten tasolla niin älyttömän kova suoritus, koska se oli niin kuin kaikki ne yli 20 vapaa-ohjelmaa, kun mä olin tuomaroimassa, niin näki, että on taustaa, että oli niin kuin oikeasti hyviä voimistelijoita. Niin fitneksestähän on tietysti se, että se on enemmänkin se, tai mitä toivottavasti ei tämä laji pelkästään ole, että siellä on niin sanottuja huonoja voimistelijoita, koska sitähän sinne ei haluta, että se on enemmänkin semmoista shown tekemistä ja siellä voi olla mitä vaan, että Oksana Krisina on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että siellä ei ole niinku, käytännössä vapaa-ohjelmassa ei ole kuin 1 tai 2 niinku, juttu, mitä se tekee ja kaikki muu on showta, niin se on musta niinku sitä fitneksen juttu ja toivottavasti menee vielä enemmän siihen, jolloin siihen pystyy tulemaan ilman niin kovia taustoja. No miten sun tämän hetken treenaaminen ja ehkä erityisesti varmaan kiinnostaisi katsojia tuosta sun voimapuolesta ja se myös kisat voimailussa, ainakin penkkipunneruksessa. Joo, tämä on tehnyt siis voimanostoa tästä niin kuin vuoden päivät suunnilleen, että mä aloitin sillä penkkipunneruksella ja sitten nyt tämä on niin kuin rönsyily sinne, että tehdään maastavetoa ja kyykkyäkin. No okei, missä vaiheessa sä huomasit, että sulla on Beaufortia? No oikeastaan mulla on ollut aina vähän semmoinen joku, mä en tiedä mikä juttu se on ollut, mutta kun on ollut salillakin treenaamassa, niin mä oon tykännyt tehdä isoilla painoilla. Ja se ei ole oikeastaan koskaan mua motivoinut, että montako toistoa mä saan jollain, vaan kuinka isolla painolla mä pystyn nostamaan. Ja tavallaan niin kun se on ollut musta aina ehkä, ja nyt kun mä oon mennyt tuohon voimailuun, niin mä oon huomannut sen, että miten se on niin kun, tavallaan nyt, miten vahva se on oikeastaan ollutkaan, ja miten paljon mä tykkään tehdä sitä. Et kaikki lähti siitä, kun mun akillesjänne katkesi, jolloin mä en pystynyt jalkoja treenaamaan, niin sitten tuli se, että no hei, nyt mä voisin tehdä vaikka penkkiä. Et Ihalaisen Jani oli silloin siinä jeesaamassa ja ehdotti, että tuu koittaa ja katsotaan tekniikat kuntoon ja siitähän sitten lähti, ettei mennyt aikaakaan, kun jo 100 punnerrettiin sieltä. Ja, olihan mä ollut niin aikaisemminkin tehnyt penkkiä ja 90 sarjaa, mutta se nyt oli ollut semmoista bombottelua, että sit, kun kaikki oli niin kunnossa, niin se olikin tosi mielenkiintoista ja huomasin, että on niin lahjakas siinä. Käytätkö sä yhä niin kuin myös lihaksen kasvatukseen niin paljon raskaita painoja? Joo, tai mä oon oikeastaan aina käyttänyt raskaita painoja. Ja sitten kun mulla oli tästä 3 vuotta nyt semmoista aikaa, että mä en kilpailu just tämän akillesjänteen jälkeen, että mähän keskityin enemmän siihen voimailupuoleen. Et ensin tehtiin sitä penkkipunnerusta ja sitten kun sillä tuli hetken aikaa hinkattu, niin mä huomasin, että mun olkapäät on kasvanut ihan hirveästi. Että tavallaan siitä tuli niinku semmoista uutta. Et nyt se reeni ei ollutkaan, mä oon tehnyt aina tosi paljon supersarjoja.
niin nyt se olikin semmoista, että tehdään 3 toistoa, sitten juodaan vaikka välikahvit ja sitten tehdään taas pari toistoa. Että se muuttui ihan täysin, mikä oli mulle alkuun semmoista, että mä olin että hei, no pitäisikö tehdä ja tapahtuukaan tästä nyt mitään. Mutta sitten kun sitä oli hetken tehnyt ja odotti vaan rauhassa tavallaan tulosta, niin se vaikutti tosi positiivisesti mun lihaksistoon, että mullahan on selkä, jalat, kaikki on tullut tosi paljon kehitystä parin vuoden aikana. Kerro sun nämä kilpailut voimannoston parissa, missä sä oot käynyt ja vähän vaikka tuloksia. Joo, eli olen käynyt SM-tasolla kisoja, penkkipunneruksessa ja voimannostossa, EM-iä ja MM-iä ja mulla on mitähän kaikkea. Mulla on siis on rikkonut vaikka kuinka monta noita MM-ennätyksiä ja EM-ennätyksiä, SM-ennätyksiä. Et penkkipunneruksessa tällä hetkellä on 120 kiloa mun ennätys. Maastavedosta 200 kiloa, vedin sen nyt vähän ennen noita fysiikkikisoja kuukautta ennen, että alle 75 sarjaan. Ja sitten kyykyssä 185. Et se on nyt semmoinen, mitä mä oon uusimpana treenannut, niin siinä on nyt vielä tavallaan rahkeita vaikka mihin. Että hän tein raakapuolta, mutta esimerkiksi kyykystä ei ole, mitä saa käyttää, niin on noin polvisiteet, niin niitä ei ole vielä viritetty, koska mun tekniikka ei kuulemma ole vielä niin hyvä. Okay. Mutta tavallaan että siinä mä näkisin ainakin, että on vielä kehitystä varmaan. Nämä oli kisatuloksia. Nämä on kisatuloksia. Mitä sä oot salilla? Onko ne jopa kovempia salilla? Ei, kun ne on aika paljon huonompia. Okei. Mikä siinä on? Vähän semmoinen, tai ne on paljon huonompia. Että on mennyt 195 vedin salilla, joo. Mutta aikaisemmin kun mä olin vetänyt 190 kisassa, niin mä olin tehnyt 160 salilla. Että mulla on tosi se tilanne, niin, voisiko se olla, että se adrenaliini ja... On, ja mä oikein haluankin, että voimanostokisoista, niin mä menen aina muutamaa nostajaa mua ennen, mun on pakko päästä jo sinne ihan sinne niin lähelle kuin mahdollista, ja mähän siis en mä itse edes huomannut tätä, mutta se kuka nostaa mua ennen, niin mä oon melkein niskasta kiinni, jo fiilistelemässä sitä, että nyt on kisa ja nyt muuten kisataan. Mä oon tosi kilpailuhenkinen, niin tavallaan se koko tilanne. Se antaa varmasti voimaa se, että sä saat sen yleisö on siinä ja saat esillä siinä ja siinä tulee nämä suoritukset. Mitä enemmän on yleisöä ja katsojia ja sitä fiilistä, niin sitä ehkä parempaan suoritukseen mä pääsen. Sitten jos on vähän semmoinen kisa, missä ei ole oikein ketään. Ihan sama mä huomaan, että jos vaikka mun suoritus videoidaan, niin yhtäkkiä se meneekin kevyesti. Kun sitä aikaisemmin oli silleen, että jaksankohan mä nyt, niin on siis tämmöinen esiintyjäluonne. Joo. Ja siitä pitää hakea kaikki se hyöty irti, koska semmoinen ihminen, joka taas pelkää sitä esiintymistilannetta, niin sen pitää tehdä hirveästi mentaalista rauhoittumista siellä taustalla ja unohtaa koko se yleisö. Ja sitten taas ehkä sun kaltainen ihminen nimenomaan niin suoraan vaan päite vaan sinne ja joo, ei tykkää olla siellä parasta. Pulssi korkealle. Toi penkki on yksi tietenkin munkin lempiliikkeistä. Ja miten paljon se on sun mielestä tekniikkalaji vai pitääkö siinä olla luontaisesti vahva vai ihan vain osata treenata? Kaikki noin, että jos sä oot vähän lahjakaskin voimatasollisesti, niin totta kai sekin tukee siinä. Mutta täytyyhän sun ilman muuta treenata ja sitten se tekniikka ihan senkin takia, että vältytään niiltä loukkaantumisilta. Että tietää kaikki. Ja sitten kyllähän se on ihan totta, että jos tää tämmöisiä pieniä juttuja, että ennenhän mä vaan kun teki penkkiä, niin makasti ja vähän lahnana otti sen ja sitten pienellä pompulla ylös. Että nyt tavallaan kun osaa jännittää selän, että sä saat tavallaan sieltä selästä sen tuen ja sitten vähän kyynärpäitä kylkiin, niin sitten sieltä saadaan ojentaja tekemään töitä. Että tavallaan sä pystyt käyttämään koko sitä lihaksistoa ja sitten vielä jaloilla vähän semmoista työntöliikettä mukaan, niin susta pystyy saamaan paljon enemmän siihen tulokseen, jos se koko tekniikka on hallussa. Et mullakin on vielä tavallaan, mitä ei ihan ehkä täydellisesti ole mukana, tai kaikkiahan pystyy vielä korjaamaan, mutta et vielä tavallaan se jalkojen mukanaolo, että ne on vähän vielä sillä, että niitä voisi vaikka nostella ilmaan, että niitä pystyisi vielä parantaa siinä. Monia naisia kiinnostaa myös nimenomaan penkkituloksen nostaminen. Niin miten vaikea se 100 kiloa on oikeasti saavuttaa? Kyllä mä sanoisin, että tietysti riippuu vähän painoluokastakin. Että eihän loppupeleistä tuolla, mistä mäkin olen käynyt noita EM- ja MM-kisoja, niin ihan hirveän moni, jotka nostaa yli 100 kiloa, niin semmoisia naisia ei ole. Mutta ehkä se lähtee siitä, että on se oikeasti se halu ja se usko, koska aika paljon myös päästäkin. Että mulla oli aika kauan kesti se ennen kuin se 100 kiloa nousi. Mikä oli, kun se oli jotenkin semmoinen rajapyykki ja se on aina ollut semmoinen, että kun nostaisi sen 100 kiloa. Niin sitten aina kun se otti käsille, niin se oli jotenkin siis semmoinen vähän niin kuin peikko ensin alkuun.
Mutta sitten kun sen satasen niin sai muutamia kertoja, niin sittenhän se niin tavallaan siitä eteenpäin ei ole ollutkaan enää sellaisia niin suuria. Vaikka totta kai nyt mä tiedän, että nyt kun mä otan 125 kiloa, niin siinä on jo semmoinen jännitysmomentti, että no, tätä mä en ole vielä saanut, että mitenköhän tässä nyt käy. Koska ne aikaisemmat on jo niin kuin sillä periaatteessa varmoja. Että sen 120 kiloa on nostanut kanssa niin monta kertaa, että nyt se on niin kuin varma. Mutta sitten siitä eteenpäin on sitten taas jotain muuta. Käytätkö sä erikoistekniikoita penkkituloksen nostamiseen, eli lattiapenkki, kapea penkki, lankkupenkki, mitkä on sun lemppareita, mitä sä ehdottomasti pitäisit siinä rutiinissa mukana? No mä oon nyt tehnyt aika paljon lattiapenkkiä, koska mulla on sitten että mulla melkein niin kuin lähtee tuosta rinnasta ihan hyvin se, mutta sitten siihen tulee se stoppi, niin me ollaan tehty lattiapenkkiä nyt aika paljon. Että se riippuu siitä, ojentajia vähän niin lisää voimaa. Ja nyt niin kun just funtsittiin, että jos mä kisaan tänä vuonna, Rovaniemellä on muuten EM-kisat voimanostosta, jos mä kisaan siellä, niin nyt just mietittiin vähän reeniohjelmaa, että mun täytyy alkaa ojentajiin keskittyä enemmän, että just sieltä saisi vielä enemmän, vaikka mulla on ihan vahvat ojentajat, mutta niin kuin vielä niihin tarvitsisi lisää sitä penkkiä ajatellen. Lattiapenkkiä teen, sitten lankkupenkkiä. Sitten myöskin niitä kuminauhoja viritellään ja kettinkejä ja kaikkea, mutta että niin kun, lankkupenkki on ehkä mun suosikki, koska mä oon siinä hyvä. Siis tämähän on just niin kuin väärä ajattelutapa. Mä tykkään tehdä semmoista, mistä mä oon hyvä ja vahva. Siinä mä pystyn laittamaan aika paljon enemmän, mitä sitten tavallisessa penkissä, mutta tykkään tehdä sitä. Pitäisi tykätä tehdä lattiapenkkiä. Miten useasti sä teet penkkiä viikossa ja mikä on niinku liikaa, mikä on liian vähän? 2 kertaa viikossa. Mulla on maanantai ja torstai ollut penkkipäivät. Maanantaisin ollaan tehty niin sanottu kova. Ollaan tehty esimerkiksi pyramidia tai maksimia. Se on ollut aina semmoinen kova penkkipäivä ja sitten sen perään on vähän tehty olkapäitä pumpaten. Että vielä podaus aina päälle, koska tässä on pidetty koko ajan kuitenkin mukana se, että jos mä joskus vielä kilpailen, niin on pidetty koko ajan se kuitenkin se kehotreeni siinä mukana. Sitten torstaina on tehty melkein aina nopeuspenkki tai joku muu vähän niin kuin kevyempi. Kerran viikossa kova penkki ja sitten toinen niin just näin. Räjähtävä. Että oikeastaan en näkisi itse ainakaan pystyisi ottaa 3. penkkiä siihen enää. Että kyllä siinä aina maanantaina sitten sillain, että on palautunut, pystyy jo tekemään sen seuraavan kovan reeni. Mutta että jos niitä olisi enemmän, niin ei ehkä toimisi. Meet sä maksimiin joka kovassa treenissä? En. Okei. En. Ehkä niin kun, jos sanotaan, että vaikka 3 kuukauden välein olisi kisat tai 4 kuukauden, niin siinä tehdään maksimi 1 tai 2 kertaa siinä ajassa. Että kaikki muu on sitten niitä, että tehdään siellä niin kun tietyllä prosentilla siitä mun maksimista niin toistoja ja sitä kautta sitten kasvatetaan sitä voimaa. Nyt kun olet saanut ammattilaiskortin ja kisaat ammattilaiskisoissa, niin millä tavalla se muutti asioita? Niin siis siitähän on jo 5 vuotta. No siis sehän on ollut aina mun tavallaan sellainen tavoite, että jo silloin kun mä aloitin kisaan, niin mähän sitä toitotin, että tavoite on ammattilaisena ja että sinne mä haluan. Ja sittenhän mä sen sain ja ehkä tavallaan sit kun sai sen ammattilaiskortin, että aina on tavallaan joku tavoite. Ja sit kun oli saavuttanut sen, niin sit totta kai tulikin jo niinku lisää tavoitteita. Että se kisaaminen muuttui sinänsä oikeastaan vaan, että nyt ne kisat on suurimmaksi osaksi Jenkeissä. Ja sitähän mä niinku halusinkin, että mä halusin niinku Jenkkeihin kisaa ja nyt mä sitten kisaan siellä. Niinku käytännössä kilpailut on ihan samanlaisia ja Suomessahan järjestetään tosi hyvin kisat, että saa olla tosi tyytyväinen, että täällä pääsee kisaan, että ei ainakaan niinku paljon parempia järjestelyitä mistään löydy, että samanlaista kovia kilpailijoita ja asettaako se niinku ehkä henkisiä paineita suoritumiselle, antaako se motivaatiota treeneihin, hyvässä ja huonossa valossa, mitä se ammattilaisuus tarkoittaa? No kyllä joo, ja siis sehän tavallaan sitten, että ammattilaisuushan ei ole vaan sitä kilpailemista, vaan senhän, jos se olisi niin kuin viety niin pitkälle, että se nyt olisi mun ammatti, mitä se ei kuitenkaan ole, että se on kuitenkin mulle harrastus, niin mutta tietyllä tapaa tavallaan tästä niin kuin voi ja pystyy tehdä paljon muutakin, ja näin mä sen niin kuin näen, että paljon kuvauksia, just haastatteluita ja kaikkea, mitä nyt mä oon niin kuin jonkun verran tehnytkin Jenkeissä, mutta että se on semmoista niin kuin kokoaikaista jonkunlaista
sitä elämää ja edustamista ja niin kuin, että jos sitä tekisi ihan työkseenkin, niin käytännössä se on paljon muuta kuin ne kisat. Et kisat on sitten vaan semmosia jotain siellä välissä, mutta sitä niin kuin se pro-kilpaileminen tai pro-kilpailija periaatteessa tarkoittaisi. No kun mainitsit, että se ei ole ihan päätyösi, niin mitä sä teet työnä, että mistä se leipä tulee pöytään? Se tulee lentoemännän työstä. Joo. Sitä mä oon tehnyt jo 10 vuotta ja edelleen. Ja se on lennätkö kotimaan vai ulkomaanlentoja? Kaikkeen. Okay. Pääasiassa mulla on kaukolentoja. Meillä on erilaisia ryhmiä, mihin voi hakeutua ja mä oon sitten siellä kaukolennoilla. Onko sulla siellä sitten kylmäkassi ja täynnä ruokaa mukana vai miten se onnistuu siellä se bodielämä? Onnistuu hyvin. Joo. Mulla ei ole kylmäkastia ikinä, että jos mä lennän vaikka Bangkokiin, niin mä laitan semmoiseen pieneen muovipustiin ne kanat ja käsilaukkuun ja Okay. sitten on siellä 24 tuntia ja mä syön ne sitten siellä perillä. Ei ne mene miksikään. Ei. Tai siis mä en tiedä, mä oon ehkä kouluttanut oman vatsani siihen, että mä voin syödä mistä vaan mitä vaan. Että mulla ei yleensä tule ikinä mistään mitään. Mutta että en ole yhtään neuroottinen noiden juttujen kanssa ja sitten reissuistakin niin mistä tahansa saa kanaa ja salaattia. Että Vaikuttaako se millään tavalla niin kuin sun treeneihin tommoset pitkät työputket? Nehän on pitkiä lentoja ja on. Joo, ja tietysti sitten niin kuin mä sanoin, että mä oon tehnyt 10 vuotta sitä, niin siihen on tullut tietty rytmi, että jos mulla olisi nyt vaikka huomenna lähtö Japaniin, niin mä käyn sitten aamulla, jos on kisakausi, niin kuin nyt on ollut, niin aamulla aamulenkki, sitten melkein heti perään joku treeni, ei mikään tietysti nyt semmoinen, ei mikään kova kyykky tai maastaveto, että siinä on saattanut olla sitten vaikka selkätreeni sitten lennolle. Siis me ollaan aamulla sitä Japanin aikaa siellä. Sitten mä menen joko nukkuun tai jään pystyyn, lähden shoppaileen, otan aurinkoa, riippuen mistä kohteesta ollaan. Ja sitten illalla nukkuun, aamulla ennen lähtöä, mä käyn tekemään aerobisen. Et Suomessahan kello on silloin jotain 01 yöllä. Sitten lennän kotiin. Sitten ajelen Helsingistä Tampereelle, kun mä asun siellä. Ja sitten menen yleensä suoraan salille. Ja sitten jonkun. No silloin esimerkiksi on ollut tosi monesti, että mulla on ollut semmoinen työrytmi, että on ollut vaikka se nopeuspenkki. Niin sen on pystynyt hyvin tekemään siihen perään. Joo, sellainen se on mennyt. Tietysti olisi parempi, jos on 8-4 yötä, että tavallaan se tukisi niinku kaikkia niitä rutiineja ja että tulisi nukuttua joka yö. Että kyllä mä niinku huomasin, että nyt mä olin ennen kisoja 4 viikkoa virkavapaalla, niin kyllä se oli niinku aika ehdoton juttu. Että sai sen kuukauden keskittyä siihen, että mä nukun joka yö ainakin jonkin verran ja sitten saa ne ruokailurytmit pidettyä, koska ei ne kuitenkaan ihan niin hyvänä pysy tuossa reissutyössä. tämmönen hauska sivukysymys tuohon lentoemännän hommaan, että onko sä koskaan joutunut taltuttamaan ketään asiakasta siellä ja onko se loppunut vaan siihen, että sä oot näyttänyt hauista niille? Mä en. Ja sitten mä oon aina vähän niin ollut, että koska se tulee mun lennolle sitä häirikkömatkustaja. Mutta siis itse asiassa yksi on niinku osunut semmoinen, että oli. Mutta sekin meni ihan älyttömän siististi, että paikalla oli silloin joku Ninja. Joku siis että kun mä olin niinku paikalla, niin siinä oli jo niinku sellainen, katsottiin, että okei, silloin puussi ja se hengittää homma hoidossa. Ja mä olin sellainen, että no hyvä, jatketaan matkaa. Et ei ole ollut. Ja sitten jos on ollut joku semmoinen vähän, että on ollut niinku ainekset siihen, niin useasti mun olemus tai joku on saattanut rauhoittaa sen tilanteen. Mikäköhän se joku sun olemuksessa on? Ja voisin kuvitella vaan, että sä et ole ehkä ihan tyypillisin näky siellä käytävällä näiden muiden. En ehkä oo, joo, että on vähän hartialinjaa enemmän. Kaiken näköistä aina kysytään, että onko mä jousiampuja, se on musta ehkä paras. Jousiampuja? joo, mistä se tulee? Ehkä varmaan kun on käsivartta, kun meillähän on myös tämmöinen, niin periaatteessa mustahan näkyy vaan tää. Että mulle ei nyt ihan ensimmäistä tulisi jousiampuja mieleen. Ehkä kädenvääntäjä. Niin, jos ei ehkä niinku osaa katsoa, niin ajattelee, että mä oon vähän vaan lihava tai jousiampuja. Miten kun sä pääset sinne kohteeseen ja mainitsit tuossa ja väläyttelit jo sitä mukavaakin puolta tuossa, niin teillä on siis päiväaikaa siellä viettää, joo. Kohteessa kuin kohteessa? Yleensä joo, että se on se vuorokausi, että me lennetään sitten seuraava kone sitten sieltä pois. Sä on siis nähnyt aika paljon maailmaa sitten tämän vuoksi. Kyllä, joo. Onko sitten tullut joku kohteita, mihin sä haluat mennä ihan vapaa-ajallakin sen takia just, että se on siisti paikka? No mä tykkään Jenkeistä kyllä ihan hirveästi, että se on niinku semmoinen. No niin, kuten mainitsit. Niin, ja lomallekin lähtisin kyllä. Että saatteko te vielä luontaisetuna lentolippuja?
Jotain. Koska sitä on kiristetty hirveästi vissiin. On, niin joo. kuin, että ennen vanhaa lennettiin koko ajan businessluokassa, mutta nyt se on sitten vähän toisenlaista. Ja onhan siinä aina tavallaan sit se, että jos koneessa on tilaa, niin okei, pääsee, just se on näin. niinku sellaista, mutta kyllä me maksetaan niistä niinku Joo. kuitenkin verot ja näin. Ihan niin kuin lyhyesti voisit kertoa, no voiko tätä lyhyesti kertoa, ruokavaliostasi, esimerkiksi nyt kun kisat on ollut, niin minkälainen on tullut kisadieetti? Ehkä nyt ei ihan yksityiskohtiin tarvitse mennä, mutta että ootko nähnyt nälkää, onko se tiukka ollut se dieetti vai meneekö se jo ihan rutiinilla? On ollut tiukka ja nyt mä oikeastaan niin kuin, mutta tietyllä tapaa jo rutiinilla, että huomaa, että jos on niin kuin, tekee ensimmäistä diettiä, niin on se ihan erilaista, kun nyt on ollut jo näin pitkään, että on siinä niin kuin jo rutiini eikä se tavallaan ehkä aiheuta niin paljon miettimistä tai ajatuksia, että hetkinen, onko tämä nyt semmoinen, mitä mä voin syödä. Plus, että mä oon hirmu rutiini-ihminen muutenkin, niin mun ei tarvitse tavallaan niin kuin vaihdella tai miettiä, että mä syön joka päivä sitten on syönyt samaa käytännössä. Ja nyt varsinkin toi viimeinen kuukausi tai oikeastaan 8 viikkoa, niin mä olin ketoosilla, että se on mulle niin kuin se, mikä toimii. Okei. Joo. Ootko ollut myös hiilaridietillä sitten? Että, oon niin kuin, kokeillut niitäkin. Mikä siinä löytyi sitten, mikä se ongelma oli sitten siinä? Mä olin lihava. Okei, niin, se ei toiminut. Se ei toimi. Okei. Että tavallaan, että ei niinku jostain syystä niin ei vaan kroppa. Et silloin kun mä syön hiilareita, niin se ei niiden kanssa niinku pelaa. Että nyt mä syön kyllä rasvaa enemmän. Että niinku koen, että mun kropalle sopii proteiini ja rasva, mutta hiilarit ei. Miten se aeropistemäärä sitten? Oliko siinä progressiota vai oliko aina samat määrät aeropiste? Oli siis jo, että mä aloitin varmaan 45 minuutilla tunnilla. Mulla oli nyt 15 viikon dieetti tuonne Arnoldiin, että sinne Karinaan niin 13 viikkoa, että aika lyhyt. Ja mä itse asiassa tykkäsin nyt tästä, että se on niinku lyhyempi, kun mä oon aina tehnyt sen 20 viikkoa. Kun mullahan on kanssa 15 kiloa tyyliin pudotettavaa. 13 kiloa, niin se on ollut aina sen parikymmentä viikkoa. Nyt kun se oli lyhyempi, niin toi oli itse asiassa kivempi, koska siinä oli koko ajan vähän semmoinen tuli pehvan alla, että nyt sä et voi jäädä niinku yhtään lepäileen tai että nyt on niinku alusta asti tehtävä kaikki täysillä ja tyyliin voit laskea, että mulla on 13 selkäreeniä. Niin oli... Tavoitteellisuus. Niin. Toi oli niinku tai suunnitelmallisuus ehkä. Niin. Joo. Teit sä siis yksin tämän kaiken valmistelun vai onko sulla vähän apujoukkoja on tässä? On ollut apujoukkoja. Että Ihalaisen Jani on ollut itse asiassa kaikissa melkein mun reeneistä mukana ja se on tehnyt mulle sitä. Se on Excel-mies. Mä en oo yhtään. Mä oon aika semmonen taiteilijaluonne. Niin on ollut hyvä, että se on ollut siinä nyt niinku ihan erilaisena ihmisenä tukena kuin minä. Plus sanomassa johonkin, että kun mä oon niinku sanonut, että mä oon aina tehnyt näin, niin se onkin ollut sanomassa, että no olisiko aika tehdä vaikka vähän jotenkin muuten. Mä oon aika semmonen itsepäinen ja härkä luonne, en mikään helpoin niin kuin noista, että jos mulla on joku mielipide, niin se on sitten se. Mutta se on ollut nyt tosi hyvä. Ja sitten Halosen Matti on sitten katsonut ravintopuolta ja kunnon edistymistä ja että Matihan kanssa me ollaan tehty pitkään töitä. Ja se on ollut tavallaan tosi helppoa, koska se tuntee mun kropan ja niin kuin varmaan kaikessa valmennustyössä niin olisi tärkeää tehdä niin kuin vähän enemmän sitä yhteistyötä. On. Ja vaikka tavallaan, että joskus onnistutaan, joskus epäonnistutaan, mutta siitäkin niin mennään yhdessä kuitenkin. Niin opitaan. Joo. Että ne on ollut mun niin kuin tukijoukot nyt tässä takana. No sitten lopulta koitti nämä kisat, joissa juuri äsken olit. Kerro vähän niistä, minkälaiset ne oli ne kisat ja miten se omasta mielestäsi meni. Joo, eli mähän päätin sitten lähteä extemporeen sinne Karinan Asimento Classickiin. Mä katsoin helmikuussa, rupesin katselemaan, että mitäs kisoja olisi sitten Arnoldin jälkeen. Ja sitten huomasin, että hei, viikon päästähän olisi Floridassa kisa. Ja sitten sitä pähkäiltiin ja sitten lopulta päätettiin, että joo, mennään kattoon sinne, että ainakin pääsee tekemään, kun mä en ole fysiikistä niinkään kilpailun, niin pääsee tekemään ne poseeraukset sinne ja katsoa vähän, että miltä mä nyt näytän siellä muiden seassa, että pystyy sitten parantamaan Arnoldia ajatellen. Ja sinne sitten lähettiin, mä sain Oonen mua huoltaa ja torstaina oltiin paikan päällä, perjantaina kilpailijakokous ja kisa meni, niin kuin, täytyy sanoa, että mua jännitti se eka kierros, mikä oli tavallaan ihan hassua, mutta sitten on hetki, kun mä oon kilpaillut ja sitten taas niin kuin uudesta lajista tavallaan, tiesin, että on kunnosta, mutta silti niin kuin takahuoneesta esimerkiksi, kun mä katsoin, että toi on tosi hyvä, niin siinä kun se pumppaili peilin edestä, niin oli pakko mennä siihen viereen katsoa vähän, että hei, miltä mä nyt näytän. Että onks mä niinku samannäköinen, onks mä oikeasta kategoriasta. Et se oli hyvä kisa tehdä ja mennä, koska sitten sen ensimmäisen kierroksen jälkeen niin ei ollut enää semmoista, kun oli nähnyt jo kuvat ja tiesi tavallaan, niin kuin, että
mähän on täällä niin kuin isoin. Mähän sain heti sitä palautetta. Se oli suomalainen semmoinen master-kehonrakentaja Mattila justi katsomassa. Ja se oli ihan, että joo, top 3 oot ja että on niin kuin lihasta ja muuta. Mutta sitten mä jäin 6. ja palaute oli just se, että on ehkä vähän... No liian isot lihakset, ymmärsikö mä oikein? Joo, Okei, joo. Ja siinä kyseisessä kisassa oli aika pieniä naisia mukana, että siitähän se kanssa riippuu, että jos siellä olisi ollut niin kuin näitä kookkaimmasta päästä, niin se linjakin olisi ehkä muotoillut semmoiseksi. Mutta sitten jos on niin kuin aika pienikokoisia, niin se äkkiä muovautuu semmoiseksi, että mä näytin vähän niin kuin liian massiiviselta. Ja totta kai kun ne ei halunnut sinne niitä kehonrakentajia, mitä mä en niin kuin ajatellutkaan, että mä voisin olla niin kuin liian iso, mutta että niin kuin jaloista ja sitten mulla on aika leveä hartialinja, niin sieltä sitten kookkaampi, mitä ne muut. Plus, että silloin niin sain vielä sitä, että saa olla tiukempi kondiski. Ainahan se saa olla, mutta että niin oli varaa vielä niin kiristääkin siitä kisasta. Sinne ei tehty ihan hirveästi viimeistelyjä, ei ehdittykään, koska se päätös tuli niin myöhäisestä vaiheesta ja mä olin torstai-yönä siellä, niin siinä ei ollut hirveästi aikaa sitten niitä tehdä niin kunnolla, mitä sitten... Mitä pääasiallisesti muuten sulla ne viimeistelyt sisältää? No siis mähän on niinku tyhjentänyt jo pitkään, että käytännössä tämä mun ketosidieetti on ollut sitä, että kananmunia ja kanaa, mitä on niinku syötettä, proteiinijauheet ja kaikki tommoset niin sanotut lisäravinteet on jätetty siitä jo niinku aikaa sitten pois, maitotuotteet ja joo, muut, toki, se on ollut hyvin semmoinen, voisiko sanoa spartalainen tyyppinen. Niin mä oon tyhjentänyt jo niin pitkään, niin ei varsinaista tyhjennystä enää tehdä. Et sitten niinku tankkaus, ja se ollaan tehty nyt tosi maltilla, että sinne molempiin kisoihin tankattiin yhtenä päivänä. Okay. Ja tosi vähän. Ihan senkin takia, että kun ei mua niinku, nyt jos alkaa sitä lihaskokoa olemaan, niin ei tarvitse periaatteessa niinku hirveästi tankkaillakaan. Plus, että siinä on aina sit se vaara, että jos tuleekin nesteiseksi, niin sitten tankkaa liian vähän kuin liikaa. Mä oon sen ainakin aina miettinyt. Että päivän tankkaus ja sitten ilman nestettä vuorokauden verran ja suolat pois, niin se on niinku pääpiirteittäin se, mitä niinku viimeistelyssä tehdään. Ja nyt sitten siitä Karinasta oli vielä pari viikkoa sitten Arnoldiin, ja siinähän sitten, mä oon tehnyt nytten kanssa sen reilun kuukauden niin 2 tuntia päivästä aerobista, niin se pidettiin ennallaan ja sitten treenejä vielä niin lisättiin, että mä treenasin joka päivä, että oikeastaan siinä viikon aikana niin 2 kertaa koko kropan läpi. Se oli sitten, siinä oli niin periaatteessa 1 kova viikko, minkä ehti tekee, ja mulla tippui 3 kiloa. Se varmaan teki hyvää, että vähän teki niitä viimeistelyjä, vähän otti nesteitä pois, niin sitten se paino tippui sen 3 kiloa siinä parissa viikossa, että tiesin, että on Arnoldissa niin vielä kovemmassa kunnosta. Sitten Arskassahan kilpailijoita oli 50, 49 ja mun numero oli 49. Et se oli vähän, se paikka oli huono, koska mua ennen oli sitten, me mentiin niin kuin 8 ryhmissä ja mä olin sitten ihan siellä niin viimeisessä sivussa, niin se oli vähän jo sellainen niin kuin huono paikka. Huono säkä. Huono säkä, niin että välillä käy näin, mutta että olin kunnossa ja niin kuin pääasiassa hyvää palautetta vaan sainkin ja ainoa oli se just, että niin kuin voin vähän pienentää itteeni. Mutta sitähän voi tehdä jollain, että vaikka ei poseeraa niin paljon, että koittaa olla vielä vähän rennommin siellä ja niin kuin pienillä asioilla ja vähän tiukempana vielä, niin sekin saattaa sitten tehdä sitä illuusia, että mä oon pienempi, mitä onkaan. Milloin seuraavat kisat on sulla? No toivottavasti toukokuussa, että mä koitan nyt taas töistä saada vähän jotain vapaita siihen väliin, että pääsis sitten toukokuussa on ehkä Euroopassa, Mosolaanissa saattaa olla kisa, Slovakiassa toukokuun puolen välin jälkeen, niin sinne ja sitten olisi Puerto Ricossa. Sinne mä haluan ihan siis tämän takia, koska mä haluan Puerto Ricoon. Niin ja se on hyvä ajankohta, että se olisi viikko siitä. Ja sitten olisi Denveristä ja Torontosta sitten viikko Puerto Ricosta, niin siinä olisi aika semmoinen niin kuin pläjäys, mitä mä oon ajatellut, että siinä olisi hyvä sauma kisata. Sulla oli tänään olkapäällä treeni. Kyllä. Onko mietitty liikkeitä jo valmiiksi vähän? Suunnilleen joo. Eihän se oikeastaan ole 15 vuoteen kauheasti muuttunut, että pystypunnerusta ja vipunostoa takaolkaa, että sitähän se on. Mennäänkö me heviin painoihin tänään vai? Kyllä mä ainakin jollain lailla mennään, yes, joo. Mä oon nyt syönyt tästä
no nyt eilen jo himmasin tätä syömistä, mutta siis 5 päivää ihan kunnolla. Niin Sä vähän niin kuin valmistautunut, että nyt painetaan. En mä tiedä mihin mä oon valmistautunut jo. Kyllä. Hyvä. Että mennään. Lähdetään reenaamaan. Sun pitää mennä tosta. Okei. Mä olin menossa tuolta taas alakautta pummilla. Niin. Mä oon siis Hervannasta. Niin Onko se joku pummivitsi siinä? Se on ehkä vähän tämmönen. Vatsat. Nyt. Siellä ne on. Aina löytyy. Kuka helvetti? Se onkin minä. Moi. Mitä Leskinen? Mitä tästä? Rintatreeni hyvä. Kuvataan Minna Pajulahteen. Siinä on aika kova nainen penkkaama. Joo, kyllä. Tää on videota nähty. Joo, kyllä. Hurja rauta. On kyllä. Tekee jotain oikein. Kyllä. Ei mitään, palataan. Yes. Liikkeellä aloitetaan, mutta sehän vähän kuitenkin aktivoi olkapäätä ja takaolkapää. Tällä toimitaan ennen penkkiä ja olkapäitä, niin pitää. Tehdään saman niin kuin sisäpuolelle. Mä tykkään, kun sanot 10 lämmittelyksi. Joo, ne Se on useimpien maksimi. Aivan. Niin. Joo. Niin yleensä mulla on siis rannettuet ja sit melkein vyö. Okei. Kanssa aina. Onks vyö sen takia, että vyötärö... Mikä on se syy siihen vyöhön? No siis mä oon kyllä siis tottunutkin siihen joo. Sanotaan, että tavallaan pitäisi sitä vyötäröä. En mä tiedä oikeesti. Onhan se hyvä, että niinku tukilihaksiakin. Etten oikein ehkä usko noihin korsettiin. Ei olla, siis on mun kaveri niinku saanut tulosta, mutta sitten toisaalta silloin lähtenyt kaikki vatsalihaksetkin. Joo. Mutta joo, vyö kyllähän se niinku tukee varsinkin kaikissa sitten kun mä teen noita maksimeitakin, niin maastanossa sitä. Niissä ehdottomasti joo, just näin. On. Et oon vähän vähentänyt näistä niinku perusreeneistä, mutta oon tottunut pitää sitä, niin silleen se kulkee mukana. Mutta tänäänhän sitä ei tietenkään ole, kun mä oon täällä. Vaikka näin. Sitten mä voisin tehdä pudotussarjan. Joo. Kasteja.
Yleensä niinku 3. Lähteekö jo pumppi tulemaan? Lähtee. Kun on vielä syönytkin niin paljon. Se on varmaan mahtava tunne, kun dieetin jälkeen tulee se paine. On. Se on niinku... Teki eilen jalkareeni. Mä olin suunnitellut tosi pitkää jalkareeniä. Muutama sarja hakkia ja ojennusta, niin se oli siinä. Lähdetään treenimusiikin saattelemana treenaamaan. Tehtiin pystypunnerusta, yleensä teen tollain, että 3 kovaa sarjaa, että siinä on sitä alkuun lämmittely, sitten 3 kovempaa sarjaa, mistä yleensä mulla on sitten spotti mukana, että semmoisella 32 kilolla mä oon tehnyt ennen noita kisoja. Siinä on sitten ollut niinku avustaja vaan tsekkaamassa, että se liikerata pysyy oikeana ja ehkä muutama pakko toista. Mutta se tehtiin noin ja nyt sitten tulisi vielä takaolkaa tähän päälle. Alright. Mikä on voimataso, niin kuin, että nyt kun miettii dieetin jälkeen? Ihan hyvä. Joo. Joo. Ainoa vaan tulee ihan siis hirveä pumppi, kun on syönyt. Niin tuntuu, että räjähtää. Siis mä oon tästä koko ajan niin jostain puolisikki jo asunnossa. Heiluttelemassa käsiä. Tähän vielä semmonen 45 minuutin puhelinsoitto, että sun käsi on koko ajan pystyssä. Joo, niin se kruunaa ton. Kyllä, joo. Mutta varmaan ihan hyvä. Ensi viikolla mä alan tekemään penkkiä ja funtsin, jos meen tekee noi voimanostoraaka SM huhtikuussa. Ja nyt vähän silleenkin sitä treeniä seuraavat viikot katsellaan, että missä se voimataso liikkuu. Very good. Se oli siinä. Se oli siinä. Kevyt olkapää. Kyllä. Kiitos Minna vierailusta. Kiitoksia teille. Oli tosi kiva haastatella ja kuvata vähän treenejä. Otetaan ehdottomasti jatkossa lisää niitä 200 kilon maveja nauhalle. Joo. Katsotaan mitä se on. Ilman muuta. Mä voin katsoa sun penkkiä kanssa. Joo, ilman muuta joo. Kyllä. Hei, tsemppiä tosi paljon tämän vuoden kisoihin vielä ja niin voiman puolella kuin muussakin. Ja Kiitoksia paljon. palataan pian asiaan. Palataan Yes, asiaan. Moi. Moikka.